hyvä jengi koossa taas. Stop huumeille kiitos ja kunniaa. Poreille streittiin nätän possenkaa. Ei tarvii enää Hesarilla oksentaa. Johan Pomppas Stop Huumeille ry:n uutisista hyvää päivää. Ja minä olen Mirkku Kengäntekijä, hyvää päivää. Pasilassa toimii vuonna 2000 perustettu Stop Huumeille ry, joka on entisten päihteiden käyttäjien päivätoimintaa tarjoava olohuone Pakkamestarin kadulla. Vertaistukea on Pasilassa ollut tarjolla siitä lähtien. Kotimaan toimittajamme Mirva ja Kimi ovat paikan päällä. Kuuleeko Pasila? No niin, moi! Tervetuloa Stoppiin. Tässä on meidän olkkari. Mä oon toiminnanohjaaja Mirva. Ja mä oon Mirva, työpari Kimi. Sä voit tulla tänne aina viettää aikaa, tää on täyspäihteetön paikka ja täällä voi pelailla näitä kaikkia pelejä vertaistuen merkeissä. Tässä on meidän viikkoaikataulu. Et tästä aina näkee, mitä ohjelmaa meillä on kyseisenä viikolla. Muun muassa kuntosalilla käydään säännöllisesti aina 3 kertana viikossa. Me ollaan täällä meidän keittiössä. Täällä käy joka päivä 20-40 ihmistä syömässä. Sä oot tervetullut tänne kaikkiin meidän toimintoihin ja tapahtumiin mukaan, kunhan sä oot selvinpäin ja täysi-ikäinen. Tässä tilassa me aina katsotaan leffoja ja järjestetään kaikki kisastudiot. Sitten täällä mun myös aamusta me yleensä otetaan tuohon joogaan vähän työporukan ja asiakkaiden kanssa, ketä täällä on aamulla. Ja muun muassa täällä järjestetään noin fattaluutakoulutukset ja semmoista. Siinähän oli hyvännäköistä meininkiä. Uudellamaalla tapahtuu. Stop Huumeille ry:ssä on vertaistukitoiminnan lisäksi käynnissä 2 valtakunnallisestikin ainutlaatuista projektia. Seuraavaksi näemme hieman kuulumisia Fattaluuta ja Radalta himaan projekteista. Ketäs te olette? Mä oon Annika, mä oon vertaisena Fattaluuta-projektissa. Mä oon Paula, mä oon täällä projektisuunnittelijana. Mikä on Fattaluuta? Fattaluuta on koulutettu vertaistukihenkilöasiointipalveluun. Koulutukset on täällä meillä tiistaisin ja torstaisin. Tule mukaan. Kurkistetaan tästä Fattaluuta-koulutukseen. Eli Fattaluuta-projektista koulutaan vertaisia työskentelemään tukihenkilöinä virastoasioinnissa. Kiitos Paula ja Annika. Seuraavana vuorossa Elina ja Toni Radalta himaan projektista. Joo, eli mä oon Korosen Toni ja mä toimin tässä Radalta himaan projektissa vertaistyöntekijänä. Moikka, mä oon Elina Karri ja toimin tässä projektissa projektisuunnittelijana. Eli tarjotaan semmoista nivelvaiheen tukea päihdekuntoutujille laitoksissa. Eli käydään siellä pitämässä semmoisia ryhmämuotoisia tapaamisia koordinoidusti. Ja näissä tapaamisissa sitten räätälöidään jokaiselle sopiva henkilökohtainen jatkosuunnitelma hoidon jälkeen. Ja sitten toimitaan myöskin palveluiden ja asiakkaan välisenä siltana. Vaikuttavat oikein hyviltä ja tarpeellisilta projekteilta. Sitten vähän kulttuuria. Stopissa järjestetään paljon toimintaa ympäri vuoden. Tapahtumia, retkiä ja juhlia myös juhlapäivinä, kuten uutena vuonna, ystävänpäivänä, vappuna ja jouluna. Päivätoiminnan lisäksi toimintaa järjestetään myös iltaisin ja viikonloppuisin. Bileitä, leffailtoja, kisastudioita ja liikuntapäiviä. Stoppi täytti tänä vuonna 15 vuotta. Sen kunniaksi järjestettiin suuret bileet elokuussa taiteiden yönä. Paikalla oli noin 500 iloista juhlijaa ja 60 vapaaehtoista. Lauteille nousi huippuartisteja Mustasta barbaarista Marjo Leinoseen. Myös lapsia oli muistettu pomppulinnan muodossa ja ruokaa oli tarjolla niin, että bileissä jaksoi varmasti koko illan. Jos siis narkkaaminen kyllästyttää ja haluat muistaa, mitä juhlissa tapahtui, niin Stopissa pääset poreilemaan streittinä. Perjantai-iltaisin on kumppanuustalo Hannassa Stopin oman bändikerhon Jamit. Bändikerhotoiminta on avoinna kaikille musiikista kiinnostuneille, niin aloittelijoille kuin vanhoille konkareillekin. Toimintaa ohjaa musiikkipedagogi Sami. Mukaan voi siis tulla, vaikka olisi koskaan soittanutkaan mitään instrumenttia. Urheilua. Stoppilaiset ovat erittäin urheilullista porukkaa. 3 kertaa viikossa on kuntosalivuoro, lauantaisin pelataan sählyä ja viikoittain on erityisurheilutapahtumia, kuten uimista, frisbee-golfia tai muuta liikunnallista aktiviteettia. Yhteistyössä Stop Huumeille ry:n kanssa toimii urheiluseura AC Stoppi,
jonka 3 futsal-joukkuetta pelaavat 4-, 3- ja 2-divarissa. Futsalia pelataan tiistaisin Latokartanossa ja perjantaisin Herttoniemessä. Ja seuraavaksi säätietoihin. Kallio on ollut pilvessä jo vuosikausia, mutta Pasilan suunnalla pilvet ovat siirtyneet ja Pakkamestarin kadulla Schulen Schiner hela tiden. Ja tämä oli Stopin uutiset. Johan Pomppas, hyvää päivän jatkoa. Ja Mirkku Kengäntekijä toivottaa myös hyvää päivän jatkoa. Näkemiin. Näkemiin. No, sehän meni hyvin. Fucking Schulen Schiner. Schulen Schiner eikä Schiner. Vaihtoehto kamalle, jos haluut olla selvä. Vaihtoehto radalle, kun se ei maistu enää. Pasilassa tapahtuu tsiigaa tää mesta. Vertaistukee puhuta muutoksesta. Älä selitä, mä välitän. Elämä selvänä vaan on niin nättiä. Yeah. Laihat ajat takana on hyvä skuosis tänään. Se on magee fiilis nähdä vanhoi frendei selvänä. Mitä tänään Stopissa nähdään? Tehdään mitä tehdään, mut ei vedetä enää. Tunnetaan yhdessä, koetaan yhdessä. Kiitti teille kaikki jätkät, jotka ootte vielä pydes. Rakennetaan elämää tukevalle pohjalle. Jeesataan toisi, otetaan elämästä ohjat. Vuosien kokemuksia, mitä olla raittiina. Tiedetään myös se, mitä on kentällä taistella. Vakavana naama kohti uutta elämää. Jos sun sekoilus on ohi, tuu meidän kanssa tekemään.